Huomaa, että kuinka paljon sun meni eteen toi oikea pohja. No, nyt siellä ei ole kertaakaan siirtymään, niin kuin eteen taakse siirtymään. Ja kato kuinka paljon paremmin sun vasen jalka on mukana. Nähän on tuolta, kun sä löysit sen jalan. Niin näin, suurin piirtein sama. Pohjois-Karjalan urheiluratsastajat ovat saaneet täksi viikon lopuksi hieman erilaisen ratsun käyttöönsä. Simo-simulaattorin. Mikä ihmeen ratsu se tällainen on? Simo-simulaattori on tuolla Kangasalla Kaupin ratsastuskoululla asuva ratsastussimulaattori, joka on Suomessa ainoa laatuaan. Eli se on hyvin kallis Grand Prix-tasolle koulutettu kouluratsu, jolla ihan kaiken tasoiset ratsastajat, ihan alkeisratsastajasta maajoukkuetason kilparatsastajiin pystyy harjoittelemaan ihan kaikkea ratsastukseen liittyvää. No itse kokeilit hetki sitten tuota simulaattoria. Sinulla on takanasi 30 vuotta ratsastusta. Mitä uutta tuo simulaattori sinulle ratsastuksestasi kertoi? Niin Simo aukottomasti kertoo sen, että vielä 30 vuoden harjoittelunkin jälkeen sitä omaa kroppaa täytyisi työstää ja pystyä korjaamaan istuntaan liittyviä vinouksia ja apujen epämääräisyyttä ja kaiken näköisiä asioita. Sain tietokonetulosteen omasta istunnasta ja apujen käytöstä ja korjattavaa riittää. No miten tuo sitten pystyi simuloimaan oikea hevosta tuo laite? No se vastaa apuihin periaatteessa samalla tavalla kuin oikea Grand Prix-tasolle koulutettu hevonen. Eli oikeaan hevoseen verrattunahan se on tosi kiltti, koska se tottelee kaikkia ratsastajan merkkejä, eikä myöskään säiky lentäviä varpusia tai maneesin seinällä olevia estepuomeja. Eli silloin on kiva harjoitella myös noita vaikeita asioita. Minkälaista hyötyä ratsastuksen opettaja voisi saada tällaista simulaattorista? Esimerkiksi alkeisratsastajien, varsinkin aikuisten aloittelijoiden suuri ongelma on varmasti se, että he jännittää ihan sitä fyysistä pelkoa, tippumista, loukkaantumista, niin Simon kanssahan ratsastuksen aloittaminen on varsin turvallista, kun tietää, että se ei säntää mihinkään. Eli sen hyvän perusistunnan voi Simon kanssa rauhassa opetella ja näin lämpimissä sisätiloissa ei tarvitse olla tuolla 30 pakkasissa harjoittelemassa. Näitä laitteita on Suomessa käsittääkseni tasan yksi. Miksi se tänne Joensuun tilattiin? Eli Pohjois-Karjalan urheiluratsastajien kisatiimi on perustettu viime vuonna tukemaan kaiken tasoisten kilparatsastajien kehittymistä kisauralla. Ja kisatiimin puitteissa päätettiin kutsua Simo tänne meitä auttamaan näin kilpailukauden ulkopuolella näiden pahimpien pakkasten aikaan. Miten suuren suosion tämä sitten tavoitti täällä Pohjois-Karjalassa? No aivan viimeistä paikkaa myöten on Simon ajat varattu neljän päivän ajaksi. Että eli kuinka monta täällä nyt sitten ratsastaa ja minkälaisista ajoista tässä puhutaan? 40 ratsastajaa on ja käytännössä se aktiivinen ratsastusaika on noin puoli tuntia.